Joo, huomenta. Sehän on kello. Kellohan on vasta 9 ja tää lähtee emäntä käytämään lääkärissä nyt. Mitä sieltä löytyy? Lääkäri. Mennään nyt tulee terveystaloon. Siellä on yksityinen lääkäri. Mitä itekin ruveta vittu käymään sillä yksityllä saatana, jos tullu kippis. Ei tarvii jonota niillä. Saattaa maksaa vaan enemmän, mutta jos niin oikein kippe on, niin tässä päätii heti silloin hoitto. Niin. Minä en nimittäin 9 tuntia ruppa ennen saatana oota. Ei vittu, kun laiton kameran just kiinni, tämä mersu siellä. Tämä pysähti tämä vitun mersun kyrpä perkele tuohon keskelle riistä, että rupes pakittamaan. Saatana. Ei vittu, mitä vitu älykääpiötä teillä on tuossa liimi. Mikä vittu tuolla on kuskina? Saatana. Vittu, meinas pakitto piele tuo vitu akka saat. Ei helvetti. Keskellä ristestä lähtee pakittamaan. Mikähän vitun suhari tiellä on tuossa liikenteessä? Joo, pitääkö tuossa R-kioskin takemassa pari tupakka-askia sillä aikaa, kun se emäntä siellä on vastaanotolla. Niin, on vittu se mersuakka, niin nimenomaan tuossa. Just tuossa risteksen kohdalla, niin vittu lukkojarrutuksen teki keskellä ristestä ja lähti peruuttamaan. Oi hyvä isä sentään näitä ihmisiä tuossa. Niin, se on just tämän takia, niin se kamera on hyvä olla aina mukana. Näitä tuntuu näitä vitu sankareita oleva. Olevan teillä liikenteessä, niin en tiedä mitä se, mitä olis teidän retardi sanonut tähän. Sehän se kuvallo aina näitä liikenteen kivoja juttuja ja tapahtumia, niin ja kyllä niitä tuntuu joka puolella saatana olevan. Minä tässä nyt kun tässä mietin nyt, niin minä en tiedä, että mikään niin suapi ihmisen keskellä risteysaluetta lyömään ensinnäkin lukkojarrutuksen lähtemään peruuttamaan. Ja mitä vittua sinne niinku tapahtuu piässä? Kuka se tuolla asuu ennen? Tuolla talous. Joo, tässä on nyt lääkärillä käyty ja siellä verikokkeita ottivat ja ilmoittelivat myöhemmin, että sen tekivät sen pusutautitestin, sen testovat. Mikä motikloosi, mikä vittu se onkaan, niin sanotaan. Joku loosi se on, niin testovat se, että jylläskö sillä semmoinen. Mutta se on virusperäinen kulma, sitten se ei tartu. Siksi ei ole minun tullut nyt, kun se on virusperäinen. Ja siihen ei aata mitkään liäkkeet, että se lähtee sitten kun se lähtee. No niin, katsotaan vielä tuohon Lidli uamun kaappakassi. Ananas täysmehy. Penne, ananas täysmehy. Sitten on mustikkakeetto, puuron kanssa nalle. Minähän syyn tuota nalle ja puuroa. Tummaa makaronia. Kaksi pötyykkätä punaista maitoa, yksi pötyykkä totta kai. No nyt on rasvatonta. Emäntä jopi tuota. Vettä. Se jopi vettä ja minä jumaa. Että. Mitä vittu, mikä? Samppota. Emäinen samppota. Emäinen hoitoainetta. Mikä vittu. Sitten on voita. Oikeita voita, ihan oikeita voita on. Ja sitten on
Laatsikisten ruokaa. Vittu. Rotukiselle ruokaa. Semmosia ostoksia. Oho. Oho. Eikä 26 euroa ja tänne tullu tota kirpputorilta. Tää eilisen jälkeen kun kävin, niin nyt on 26 euroa kertynyt tuossa sinne lisseen saltoon. Sitten tuossa kohdat käytti ja sitten minä lähden käymään tuossa kirpputorin kierroksella. Ja tuota, sitä ennen minä laitan nyt tämän uomun pätkä. Uomusta heti pätkeen linjalle. En tiedä laitako sitten illalla, että tulee kuvuunko tänne nyt tuota kirpputorin, mutta onhan sitä tässäkin nyt tullut kuvattua. Uomun jutusta tullut ja jonkunlaista pätkeä ja tuota, näin. Ja kunhan se puhuu kerran, sanoo niistä kerrostaloa asumista, niin kyllä se tässäkin niin huomannut, niin eihän tiellä, ei pystyisi niin periaatteessa edes naimua, että on valittanut, siitäkin on nuoparit valittanut naimisesta. Minä en ymmärrä, että mitenkin joku kehtoo semmoista ruveta nipisemmää. Että jos tota, jos naipi, niin silloin sitä naipi. Minkä vittu sille mahtaa? Ja minä kun nussi, niin vittu minä nussi. Sillä sipuli. Laitetaan tästä poikki ja uomun pätkät linjalle ja sillä sipuli. Hei hei!